Moi kaikki! Tänään mä ajattelin näyttää teille mun lokakuun lempparit. Ja oikeesti tää lokakuu on mennyt supernopea. Oikeesti niin nopea, mä en edes voi niinku uskoa, koska yleensä mun mielestä lokakuut menee hitaasti ja ne on vähän tylsiä ja sääkin on sellainen kun ei oo enää lehtiä puissa tai maassa, vaan on harmaata. Niin mun mielestä lokakuu on sellainen kuukausi, jota vois skipata vaan silleen. Mutta tää lokakuu oli jotenkin tosi kiva ja mukava ja hauska, sillä esim. Ekan lokakuun viikon aikana mulla oli näytelmän intensiiviviikko, eli mulla ei ollut koulua ollenkaan, vaan niinku meillä oli vaan näytelmää koko ajan koulussa. Harjoiteltiin näytelmää, sitten tokalla viikolla oli syysloma, kolmas viikko taas meni siihen, kun meillä oli näytelmän näytöksiä, 5 yhteensä, ja sitten toi viime viikko meni taas siihen, kun oli koulu. Eli toisin sanoen mulla oli lokakuussa vaan 1 viikkoa kouluun. Joten tää oli tosi rento kuukausi. Mä haluaisin muuten tietää, miten teidän lokakuu meni. Oliko se superhidas vai oliko se nopea ja mitä te teitte? Että oliko koulussa tylsää ja sillä lailla. Joten tonne kommenttiboksiin kommentteihin. Mutta nyt me aloitetaan lokakuun lempparit. Ihan ensimmäinen tuote on tällainen oikeasti magic-tuote ja tää on siis L'Oreal Parisin kynsilläkampoistoaine. Ja mä ostin tän kyllä pari päivää sitten, mut oikeesti tää on niinku niin paras tuote ikinä. Eli siis tällä tuotteella otetaan kynsilakkaa pois. Tää tuote toimii siis sillä tavalla, että sä laitat sormen tonne purkin sisälle ja annat vähän ajan niinku silleen niinku heilutat sitä siellä sisällä ja sit niinku ihan parin sekunnin sisällä sun kynsilakka on kokonaan häipynyt. Ja oikeesti tää on aivan paras tuote, sillä mä inhoon yli kaiken sitä, kun pitää ottaa kynsilakkaa pois, niin sit on sitä pumpulia, sit pitää laittaa sitä nestettä, sit yrittää vaan niinku saada kynsilakkaa pois, mutta sit kun käyttää tätä, niin se menee niinku parissa sekunnissa jo pois. Eli sä vaan niinku dippaat sormet tähän purkkiin ja sit kynsilakka on poissa. Mun on ihan pakko mainita Lumenen CC-meikkivoidetta, koska oikeesti tää on aivan mahtava tuote. Eli tässä on siis 6 tuotetta samassa purkissa. Eli muun muassa meikkivoidetta ja meikin pohjustusainetta ja kaikkea mahdollista. Ja tää on ehkä vähän liian vaalea sävy mulle vielä. Mut sit mä just käytän tän kaa toista meikkivoidetta, joka on tummempaa. Mä sekoitan ne aina yhteen ja sitten levitän mun naamalle, niin sit se on ihan sopivan sävystä. Eli tää on ollut aivan mahtava tuote ja mä tykkään tästä purkista, koska tässä on niinku valkoista ja pinkkiä ja tollaista sinistä. Sitten mä tilasin Sheinsideista vaatteita, niin tää villapaita on ollut mun lemppari. Eli tää on siis lämmin villapaita, jossa on tällaiset nahkahihat. Mun mielestä on sika cool. Tää ei oo siis oikein nahkaa, mut siis tää on wannabe nahkaa, mut oikeesti tää hiha on super cool, koska siinä on tällaista nahkaa ja sit siinä on tällainen hopeinen vetoketju molemmilla puolilla käsi, niin mun mielestä on aika siisti villapaita, eikä kellään oo samanlaista, koska mä tilasin tän netistä. Mulla ei ole koskaan aikaisemmin ollut mitään lempi-emojia niinku lempparivideoissa, mutta mä ajattelin kertoa teille tän kuun, tai siis viime kuun lemppari emojin, ja se oli ehdottomasti tämä alieni. Mun mielestä toi on niin sulhanen, koska sillä on sellaiset silmät. Viime kuussa mä katsoin todella paljon The Line Upin YouTube-videoita. Eli siis The Line Up on siis sellainen kanava, jossa niinku kaksi ruotsalaista tyttöä tekee muotivideoita ja ne on siis mun ikäisiä ja ne oikeasti osaa editoida superhyvin. Oikeasti mä oon silleen, wow, ihana video, koska ne editoi silleen todella yksinkertaisesti, mut silti ne videot on niinku tosi hyviä ja oikeasti mä rakastan niitten tyyliä. Mua harmittaa, että mä en asu Ruotsissa, koska Ruotsissa on just kaikki Brandy Melvillet ja Topshopit ja sellaiset kaupat. Mä kuuntelin lokakuussa super paljon, ehkä vähän liikaakin, Benjamin Peltosen Underdogs-biisin. Ja se on itse asiassa teidän syytä, sillä mä kysyin viime kuun lemppareissa, että mitä biisiä mun pitäisi kuunnella. Ja te olitte silleen, että Benjamin Peltosta Underdogs on paras biisi. Ja sitten mä olin silleen, okei, no mä voisin kuunnella sitä, no mä kuuntelen. Ja sit mä itse asiassa kuuntelin sitä, kun mä kuuntelin ekan kerran, niin mä kuuntelin sitä yli 20 kertaa. Mä en edes huijaa, mä en liioittele ollenkaan. Mä kuuntelin yli 20 kertaa putkeen Underdogs-biisiä, koska mun mielestä
se oli tosi hyvä, tai siis se on edelleenkin hyvä ja mä tykkään varsinkin siitä kertsistä. Mä kuuntelin myös Jason Derulon Trumpets-biisi tosi paljon. Mun mielestä se on tosi sellainen niinku iloinen, sellainen biisi. Ja viimeinen suosikki on appi ja se on The Hunt App. Jos te katsotte amerikkalaisia YouTubereita, niin ne on mainostanut tätä appia tosi paljon ja mä oon ollut silleen mut mä latasin tää vihdoinkin pari viikkoa sitten ja sen jälkeen mä oon käyttänyt joka päivä tätä appia. Eli siis tää appi on sellainen, että jos sä etit jotain, vaikka paitaa tai jotain, niin sä lataat sen kuvan tohon appiin ja muut etsii sun puolesta sen paidan tai jonkun. Esim. Vaikka tässä on tällainen paita, mitä mä niinku oikeesti haluaisin löytää, koska mun mielestä toi on tosi hieno. Sitten mä lataan sen tänne hanttiin ja sitten mä laitan just kirjoitan jotain ja sitten sit voi laittaa esim. Että haluuks löytää niinku ihan samanlaisen vai sitten vähän saman tyylisen. Ja sitten tuohon voi laittaa hinnankin, että kuinka paljon se voisi maksaa. Ja sitten muut etsii sun puolesta sen. Ja sit sä löydät sen ja sit sä voit ostaa sen, jos sä haluat. Ja sitten sä voit tietysti auttaa muita. Eli sä voit itse kertoa muille, että mistä joku juttu on. Ja näiden juttuja ei edes tarvii olla mitään vaatteita. Et ne voi olla joku video tai sitten kännykkäkuori tai joku ihminen vaikka, jos joku ei tiedä. Kuka on Justin Bieber ja sit sä lataa Justin Bieberistä kuvan. Sit mä voin olla vaikka silleen, hei se on Justin Bieber. Ja sit se on silleen, kiitos Elisa. Mut joo. Eli tää appi on tosi hyvä mun mielestä. Ja sitten mitä mä oon tehnyt, niin on ollut se, että kun mulla on tulossa vanhojen tanssit, niin mä oon yrittänyt etsiä vanhojen tanssimekkoa. Niin mä oon aina ladannut tollasia mekkoja, mistä mä tykkään, niin mä oon ladannut ne tuohon The Hunt appiin. Ja sitten on kysynyt, että mistä tällaisen saisit. Ihmiset on laittanut mulle linkkejä, että täältä löytyy tämä mekko. Niin mun mielestä toi on aivan mahtavaa ja mä oon löytänyt oikeesti tosi paljon inspiraatiota mun vanhojen mekkoon. Tässä oli kaikki mun lokakuun lempparit ja mä haluaisin, että te kerrotte mulle tonne kommenttiboksiin teidän lokakuun lempparit. Eli voitte kertoa vaan vaikka lempibiisi lokakuussa. Tai sitten kaikki teidän lokakuun lempparit, eli vaikka joku lempiäppi tai ihan niinku meikkejä, mitä tahansa, koska mun mielestä on tosi kiva lukea teidän lemppareita ja sit te voitte lukea toistenne kommentteja ja kokeilla muiden suosittelemia juttuja. Ja joo, tässä oli kaikki tällä kertaa ja me nähdään sitten lauantaina. Moikka!